työskentely, mitä teen, koen sen dialogina ja rukouksena. Rukous ei tarkoita tässä yhteydessä sitä, että se olisi vain jotain niin kuin pyyntöjä Jumalalle tai toiseudelle, mitä se kenellekin ikinä sitten on. Mutta kysymys on kohtaamisesta ja kahdenvälisestä keskustelusta. Kyllä ainakin itselle se on äärimmäisen tärkeää, että se on rehellistä ja omakohtaista se maalaaminen, että se keskustelu on minun omaa. Ja siihen kuuluu tietenkin myös järjellinen ajattelu ja keskustelu. Mutta se ei välttämättä ole se johtava tekijä siinä, vaan järki tietyllä tavalla sen täytyy niin kuin luottaa inspiraatioon ja intuitioon. Ja ihminen, jos lähtee liikaa järkeilemään tässä tapahtumassa, niin se keskustelu loppuu siihen. Kaikkea voidaan suorittaa. Maalaamisesta tulee ihan hirveetä, jos sitä suorittaa. Kai se on vähän sama kaikessa. Nyt ajattelee tuota kuvaa vaikka tuosta haravoimisesta, niin sillähän on paljon tietysti niin kuin symbolisia merkityksiä, mutta lähinnä se ei ole oleellista siinä niinkään, vaan oleellista on se, että pyrkii niin kuin löytämään itsensä siitä arjen keskeltä. Ja katsomaan sitä niin kuin uusi silmin, että se on hyvää, mitä siinä arjessa tapahtuu. Tai ainakin pyrkisi löytämään niitä asioita sieltä, mitkä on hyviä ja keskittymään niihin. Samalla tavalla kuin näiden entisten opettajien tai nykyisten kollegoiden vaikuttajien niin kuin kanssa. Katsomalla heihin voi nähdä hyvää ja oppia arvostamaan hyvää ja nöyryyttä. Perinteet on todella kauniita ja tärkeitä asioita. Asiat jatkuu ja kehittyy vain ainoastaan sitä kautta, että meillä on perinteitä ja jatkumoja, joita arvostetaan. Ja se on vähän näissä niin kuin muotien tai trendien ja markkinatalouden kautta esiin tuotujen ilmiöiden ongelma siinä, että ne ostetaan rahalla ja ne kestää tietyn aikaa. Sitten tulee uusi trendi ja täytetään taas se aika ja se tila sillä, kun että sitouduttaisiin johonkin perinteisiin. Käytäisiin se perinne kunnolla pohjaa asti läpi, jotta ruvettaisiin ymmärtämään se, että ketä me ollaan ja mistä me tullaan. Se on ainut tapa kasvaa ja päästä kiinni siihen, mistä kulttuurissa ja luomisessa on kysymys. Näin itse sen ajattelen ja koen.